Nyt Veetin tehtävänä on tästä näin, niin otetaan Veeti potkaisee pallolla tuohon kaktukseen ja katsotaan, että jääkö jälkeä vai miten menee. Ja ei muuta kuin annapa mennä. Ja jos joku ihmetteli, että päästiinkö me näin vähällä, niin sen tänne ranskalaiseen tilaihmeeseen saatiin myös tämmönen apupöytä ämpärin kanssa tonne taakse. Noi, me ollaan nyt täällä jakamassa näitä Citroenin palloja ja meillä on tosi kiva päivä. Lupaukset pitää täyttää, niin minä lupasin tehdä pallomeren ja rakensin tänne minun kahtuksen peräkonttiin aivan oman pallomeren. Pitkää karvaa ja tiedättekö sen tunteen, kun istutte perukipäässä auton perässä ja tuosta menee kaikki naapureiden lapsiperheet kohti hiekkakenttää?